Hitronekin kaivukonemallisto täydentyy kahdella sisarmallilla. Uudet HMK-230LC ja HMK-230LCLR ovat samanlaisia RL-mallin pitkää puomia ja hivenen painavampaa vastapainoa lukuun ottamatta. Normaalin puomisen oma paino on 23,8 tonnia ja pitkä puomisen 25,8 tonnia. Koneet ovat alkusoittoa Hitromekin mallisarjojen uudistukselle. Samalla ne täydentävät valmistajan H4-sarjaa. Tuotannosta jää pois pykälää pienempi malli 220, jonka uusi 230 korvaa. Kone on saanut uuden ohjaamon, joka täyttää ROPS- ja TOPS-määräykset. Ohjaamon tärinöitä on vaimentamassa 6 joustinkumia. Valmistaja sanoo käytön tehostuvan parantuneen hydrauliikan myötä. Koneessa on 2 230 litraa minuutissa tuottavaa aksiaalimäntä pumppua ruokkimassa hydrauliikkaa. Fakiona löytyy 1 kaksitoiminen lisähydrauliikka, joka on proportionaali ohjattu. Lisävarusteena saa hieman pienemmällä tuotolla olevan toisen kaksitoimisen lisähydrauliikan. Polttoainesäiliön tilavuus on 405 litraa ja ureasäiliön 35 litraa. Molemmille on oma tankkauspumppunsa koneen oikealla sivulla olevassa laatikossa. Lukituksen takana tietenkin. Koneen huoltoluukut aukeavat reilusti ja useimpiin huoltokohteisiin yltää hyvin tukevasti maassa seisten. Arkisia toimia helpottaa myös koneen kaikkien luukkujen sekä ohjaamon oven lukkojen yksi avainjärjestelmä. Polttoaineelle on myös tankkausletku ja ylitäytön esto estää turhat ylivuodat tankkauksen yhteydessä. Hitromekin 230-sissä veleksissä on sama 5,2-litrainen ja 4-syliterin Isuzun turbodieselmoottori. Tehoa siitä saadaan 128 kW. Moottori täyttää Stage 4 päästömääräykset. Uuden hytin myötä myös kaikki hallintalaitteet ovat uudistuneet. Ilmaistuimen molemmin puolin on uudet vipukonsolit, joita voidaan kallistaa. Samoin istuimen selkänojassa on kallistus, 35 astetta. Istuimen takana oikealla on jäähdytetty eväslaatikko. Kaikki mittariston toiminnot ja paljon muutakin on koottu 8 tuuman kosketusnäyttöön. Perinteisen mittariston sekä merkki- ja varoitusvalojen lisäksi näytön kautta ohjataan muun muassa radiota, peruutus- ja sivukameroita sekä koneen asetuksia. Esimerkiksi lisähydrauliikan tuotolle on käytössä 20 muistipaikkaa, joita hallitaan kosketusnäytöllä. Kosketusnäytön kautta tapahtuvan hallinnan lisäksi koneessa on jäljellä vielä runsas määrä oikeita painonappeja ja rullia. Joitakin toimintoja pystyy käyttämään niin kosketusnäytön kuin painonappien kautta. Mustataustaisen näytön informaatio näkyy hyvin kirkassakin auringonpaisteessa. Koneen toimintojen hallinnasta vastaa Hitromekin päivitetty Opera-ohjausjärjestelmä. Mittariston ja kosketustoimintojen ohella näytön kautta saadaan paljon tietoa koneen toiminnoista niin reaaliajassa kuin päivätasolla. Hitromekin uusi H4-sarjan 230 veljespari tarjoaa tehostunutta käytettävyyttä parantuneen hydrauliikan myötä. Näin työnteko sujuu nopeammin ja polttoaineen kulutus vähenee. Koneen vahvistetut rakenteet pidentävät käyttöikää. Uudistuneen ohjaamon hallintalaitteet ovat selkeät ja tunnokkaat. Monitoiminen kosketusnäyttö tarjoaa kosolti toimintoja.